Mielenkiintoisia faktoja, joita et ehkä tiennyt. Vain Nero voi vastata viimeiseen kysymykseen. Eräs amerikkalainen tiedemies sytytti kerran savukkeen ydinpommilla. Ihmisen hampaat ovat ainoat kehon osat, jotka eivät parane itsestään. Sinisilmäisillä ihmisillä on korkeampi alkoholin sietokyky kuin muilla silmien väreillä. Einsteinia häirittiin niin paljon julkisilla paikoilla, että hän teeskenteli usein olevansa näyttelijän kaksoisolento, jotta ihmiset jättäisivät hänet rauhaan. Ihmiset kävelevät edestakaisin puhuessaan puhelimessa, koska heillä ei ole visuaalista palautetta. Niinpä keho reagoi liikkumalla. Ennen kuin paljastamme kysymyksen, johon vain nerot voivat vastata, älä unohda seurata. Se henkilö, joka sen ostaa, ei koskaan käytä sitä, ja se henkilö, joka käyttää sitä, ei koskaan tiedä käyttävänsä sitä.